Disneyland on huvipuistojen huvipuisto, nimittäin sieltä löytyy pelottavia laitteita, hauskoja hahmoja ja ennen kaikkea aivan uskomatonta ruokaa. Ja tässä videossa me tullaan syömään pelkästään Disneyland-ruokaa seuraavat 24 tuntia. Me tullaan arvioimaan kaikki Disneylandin upeimmat ruuat ja katsotaan paljonko meillä menee rahaa. Noniin, mennään! Mä en oo syönyt tänään mitään, mä en malta odottaa, että mä pääsen syömään vähän Disney-ruokaa. Vitsi, mulla on oikeesti niin kova nälkä. Ensimmäisenä lokaationa meillä on uskomaton hampurilaispaikka. We want to order Hook Double Beef and Captain Marvel. Thank you. Ja ensimmäisenä ruokana meillä on Captain Marvel burgeri, joka maksaa 14 euroa. Ja meitsillä on tässä Hulk Burger Double Beef burgeri. Näyttää kyllä hyvältä. Minkä hintainen toi muuten oli? 18 euroa. Vitsi miten kalleet kyllä. Kyllä jotakin hyvin outoa tuossa hampparissa oli, nimittäin. Jussi, mulla on taas se. Äijästä tulee hulkki. Ei, mitä tää on? Ei. Meillä on myös ranskalaisia, mutta nää näyttää vähän tylsiltä. 6/5. Kyllä tää näyttää ihan siistiltä, mutta ei tää niinku mitenkään kovin kummonen hamppari ole. Pihvi on vähän kuivaa. Mä annan täällä rankin C. Mä jo annoin tälle C, niin miten se rankki on sun hulkkiburgeri? Tää maistuu vähän niinku lampaa villalta. Tai niinku on semmonen niinku pehmeä ja niinku mehukas. Tää olisi A, mutta hinnan takia mä annan B. Mikä on Juha muuten sun lempi Avengers-leffa? Avengers Endgame. Endgame on kyllä hyvä. Mun mielestä Captain Americat on kaikista parhaita. Pistä tykkäys videolle, jos tykkäät Avengersia. Ja tilaa kanava. Rakkaat katsojat, heti kun me saadaan 100 000 tilaajaa, me lähdetään Pohjois-Koreaan. Se on Mikki! Onks meillä samaa näköä? Tää näyttää ihan samalta. Juha, mulla jäi kyllä vähän nälkä. No, seuraavaan paikkaan. No niin, ollaan tälle teidän puhvelikojun luona. Mitäs sä Juha haluat? Miten ois molemmille tommoset? Toi on kyllä kalliit. Musta tuntuu, että budjetti on sen verran vähissä. Et toinen ottaa ton maissia ja toinen saa ton pohveli. Ja kiviseksi paperikumpi ottaa kumman. Eihän tässä oo mitään järkeä, mut okei. Ok. Kivi, paperi, sakset. Kivi, paperi, sakset. Yes. Ja niinhän siinä kävi. Kattokaa, mikä fiilis. No, mä oon aina ollut terveellisyyden puolesta puhuja, niin kyllä vähän surulliselta näyttää tohon verrattuna. Vitsi toi näyttää hyvältä. Mitä ihmet? Mä en koskaan nähdä kyllä häviä kiviseksi paperin. Mikä hämpää? Taivaallista. Sä et edes laittanut noita vielä sinne, sä menet vahvistaa pohveliin. No, miten sä ränkkäisit? Ei se pistä edes puhumaan. Tää menee suoraan ässään. Mä oon sanaton. Tää on ihan oikeesti, tää on tajuton. Noniin, maisse. On muuten hyvä maisse. Ai on? Näyttäisi ehkä laateeri. Yllättäjä. Wow. On parempaa kuin se hamppari. Paljon se muuten maksaa? Tässä on kuin 4 euroa. On kyllä elämäni kalleen maissa myös. Joo. Ja tää oli 9 euroa. Ja heti kun silmä vältti, niin Jussi rupesi vähän riehumaan. Ei nyt niitä on lisää, menkää moi. Hei. Jussi, mitä sä oot tehnyt? Se on lintukuningas. Apua. Disney-fakta. Jussi, sähän tiedät Nemo etsimässä leffan. Joo. Siinä Nemo joutui vangeksi semmoisen akvaarioon ja ne pakeni sitten vessanpöntön kautta. Niin tiesitkö, että sen leffan jälkeen lapset ympäri maailmaa niin vapautti niiden kalat vessanpönttöön? Eihän! Minkä ihmeen takia? Ja seuraavaksi me suunnattiin vähän pramurimpaan tilaan. Luvassa on kultainen jäätelön kosketus ja mikkihiirin vohveli. Katsotaan miltä se maistuu. No niin, lähdetään testaamaan. Tässä on vaniljajäätelöä ja sitten suklaajäätelöä ja onks toi kinuski toi toinen? Joo. Ai että. On muuten tosi hyvä. Ja toi mustikka varsinkin niin todella. Ne on niinku mansikoita ja mustikoita ja tuoreita hedelmää. Paljon tää muuten maksoi? Tää taisi olla 12 euroa kun vetää setti, mutta en nyt kyllä elämässäni syönyt näin hyvää Täytyy sanoa, että yksi elämäni niin parhaista jäätelöistä. Suussa sulavaa. No Juha, miten sä ränkkäisit sitä? Täytyy kyllä sanoa, että mulla tää menee A:han. Mä laittaisin tää STRiin. Ehkä se on vaan se, että se mun burgeri ei ollut niin hyvä, niin tää on niin paljon parempaa. Oikeesti? S? Joo, tää menee S. Ai niin unohtuu, että tässä on tämmösiä. On niin hyviä, että unohdettiin laittaa mansikkahilloa ja kermavahtoa tähän. Niin. Se ei oo pelkästään sitä kermavahtoa. Tää ihmettä. Mihin ränkkäisit Disneylandin kermavahdon? Kermavahto on mulle C. Paljon tässä on kaloreita? Liikaa. Se lukee tässä. Ja sitten seuraavana meillä on tämmönen Apple Crumble, eli tällainen omena paistosjuttu, johon laitetaan tällaista vaniljakastiketta. Näyttää tääkin ihan superhyvältä. Näyttää. Ja vitsi, toi on söpö toi mikkihiiri tässä. Pannaan testiin. Laita sitä vaniljaa. Testataan. 2 jossain putkeen.
Mä sanon teille. Oikeesti? Ai S? Okei, tää ei oo niin hyvä kuin se toinen, mutta tää on niinku lähellä S. Tää on kyllä tosi hyvää. Oh. Paljon tää muuten maksaa? Tätä se on joku 15 €. Ei vitsi, meillä loppuu rahat. Se on budjettilinjalla ensi vuosi. Mä syön loppuvuoden pelkkää kaurapuuroa ja vettä. Tonnikalaa ja nuudeleita. Hei, video lopussa selviää, että monta kaloria me syötiin tänään yhteensä. Mua hirvittää jo nyt. Meneekö 15 tonnia rikki? No niin, nää laput on mun. Ei oo! Anna ne mulle! Söin jo. Ei, sekin on muuten mun. Ei oo, Se on muuten mun. Se on muuten mun. Vartija kattoi meitä kyllä tosiaan, Seuraavaan paikkaan. Ja totta kai käytiin vähän riehumassa sekä testaamassa laitteita, mutta yllätys yllätys, meille kävi näin. Ekaa kertaa koskaan mennyt laite rikki huvipuisto-urani aikana. Hyvä, ettei ollut pää alaspäin kuitenkaan. Kun kerran täällä Kiinassa ollaan, niin pitäähän sitä syödä klassista Pekingin nankkaa. Täällä on aikamoisia vaihtoehtoja, mistä valita. Jussi, mitä? Ei akuankkaa voi syödä. Ei mitään muttia, akuankkaa poskeen poika. Juhokin löysi ratatouille vaihtoehdon ruuaksi. Joo, täällä Kiinassa on niinku tämmönen vähän niinku klassisempi muotoilu tässä tuotteessa ja vähän niinku tämmönen kovempi rakenne, mutta niinku maistetaan. Sekin vähän sitä karvasen makusta. Ei vitsi Juho, sun takia meidän piti ostaa tää, kun se vartija tuli sanomaan. No, tästä riittää sullekin. Disney-fakta! Juho, tiesitkö, että Pinocchio on maailman arvostetuin Disney-elokuva? Mitä? Se on ihan surkea! Niin munkin mielessä, mutta se vaan on. Kato tuolla! Koska lastaa nälkä. Okei, sitten. Eli mikäs tää on? Kalkkunan jalka. Siis ihan sairaan massiivinen niinku. Ei kun vaan testiin. No. On kyllä hyvä. On kyllä suolattu hyvin, tällainen hyvin savuinen tällainen maku tässä. Niin on. Tää Miljo on ihan loistava, tässä on nyt prinsessavaatteet tässä ympärillä ja Jep. me painetaan tää. Kyllä mä tykkään, niin tosi hyvä. Ainoa niinku, ottaen huomioon, että tää maksoi niinku 20 €. Joo, tää oli kyllä ihan syökallis. On varmaan ihan hyviä kaloreita kanssa tässä. On. Mikä rankingi? Ei tää on B-rankingi, tää on ehkä vähän niinku yksitoikkoinen, mutta tosi hyvä tää kyllä. Tosi hyvä. Sovitaan B. Ja hei, video lopussa selvii, monta kaloria me syöttiin ja paljon meni rahaa. Tätä sä et halua missata. Disney-fakta. Tiesitkö Juho, että Prinsessa Sammakko-elokuvan jälkeen niin yli 50 lasta oli joutunut sairaalaan sen takia, että ne oli pussannut oikeita sammakoita? Ei voi olla, oikeesti. Joo. Älkää pussatko sammakoita. Älkää. Mä kysyin Juholta, että mikä on huri vuoristorata, mitä täältä löytyy, ja Juho toi mut tällä pääseen paikkaan. Se näyttää netissä vähän hurjemmalta. Se näyttää netissä hurjemmalta. Tai kun lasten meidän edessä on joku 5-vuotias muksuja. Tuolla pyörii tämmöisiä juttuja, on se tavallaan aika hurja. On tää nyt kieltämättä vähän lepsu. Vähän. Sitten seuraavana. Meillä on testissä täytteitä Halloween-karkkeja, mitä saatiin ilmatteeksi. Laitetaan testiin. Mulla on tällainen mikki-iiren pää ja Juho sai joku paahtokarkin. Joo, maistetaan. Peruskarkki, sanotaan se. Ja hintaa tällä oli pyöreät 0 €. Yes, please. Let's go! Ja sitten meillä on tämmönen, siis ihan musta burgeri. Onko ne vegan näköinen? Näyttää tosi hyvältä. Onks tää niinku musta Pekka vai musta Kaapu? Musta Pekka. Burgeri musta Pekka. Näyttää kyllä hyvältä. Oh. No, mä haluan maistaa. Aja vielä kaikki täytteet. Mikä ämpär? Siis tosi hyvä. Super hyvä. Tää maksoi 10 €. 10 €. Tää on yksi pikku purilainen. Tää on kallis, mut mun mielestä tää on niinku ahnarvoinen. Tää on musta sen verran hyvältä. Kyllä sä oot oikeassa. Tää on oikeesti niin hyvä, että pannaan aahan. Ja sitten meiltä löytyy Illan viimeinen tuote, Mikki Donitsi. Ja sä saat kunnian maistaa sitä eka. Korva irti. Kiitos. Ihan äijästi niinku sukeltanut, kun sä nyt henkeä tällä. Onko hyvä donitsi? Todella makeeta. Tämmönen suoraan aahan. Lähetän B-hän. Ja tämä yksilö maksoi 7 €. 7 €. Mikä on kyllä ihan naurettavaa. Tuo on kyllä hyvä. Nyt on kyllä täysolo. Mut oli kyllä hyvää ruokaa. No oli. Hei, tässä on meidän arviot kaikista ruuista. Paljon tää lysti maksoi? Se maksoo rumpien pärinää
tässä on summa. Ai vitsi. Mut mua kiinnostaa enemmän, että paljon tästä tuli kaloreita. Niitä tuli tän verran. Lenkille. Lenkille. Hei, muista tilata kanava. Tilaa kanava.